Lämpimästi tervetuloa Sydänliiton verkkoluennolle. Minä olen Sara Sutela täältä Sydänliitosta. Ja itse asiassa tämänpäiväinen luento ei ole verkkoluento oikeastaan lainkaan, vaan pikemminkin yhteinen keskusteluhetki toipumisesta. Sydänsairauteen sairastuminen tai diagnoosin saaminen on usein aluksi järkyttävä ja elämän tasapainoa horjuttava tapahtuma. Lisäksi useimmat sydänsairaudet tulevat pysyvästi ja pitkäaikaisesti osaksi elämää. Tämä vaatii erilaisia keinoja sopeutua tähän uuteen tilanteeseen. Vaikka jokaisen toipuminen ja sopeutumisen tavat on yksilöllisiä, niin kokemuksissa voi silti olla myös paljon yhteistä. Lisäksi kokemusten jakamisesta voi saada apua, vinkkejä, lohtua ja toivoa. Meillä on tänään täällä kertomassa ja keskustelemassa kokemuksistaan kolme vierasta. On Martti, Jouko ja Nikola. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Pääsemme kuulemaan, että miltä äkillinen sairastuminen tuntui, miten mieli toipuu sekä minkälaisia ajatuksia aikuisen sairastuminen lapsiperheessä tuo tullessa. Tämän keskusteluhetken ainoat osallistujat eivät ole tässä pöydän ääressä, vaan myös te siellä ruudun toisella puolella pääsette osallistumaan ajatuksinenne ja kokemuksinenne. Livenä katsojat voi siellä osallistua chatissa kertoen ajatuksia ja kokemuksia. Siellä vastailee meidän Sydänliiton henkilöt myös näihin mahdollisiin kysymyksiin. Ja lopuksi voidaan sitten ottaa yhteisesti myös joitain tässä esille. Vielä kerran tervetuloa tähän hetkeen. Mukavaa, että olet mukana. Aloitellaan ihan siitä alkuvaiheesta, heti siitä sairastumisen ensihetkistä. Sinä, Martti, sait noin viisi vuotta sitten sepelvaltimotautidiagnoosin. Kyllä, joo. Tiesitkö ennen sairaalaan joutumista, että sydämessä oli jotain vikaa, vai tuliko se täysin yllätyksenä? No ei se täysin yllätys ollut, että mulla on ollut suvussa niin paljon sydänjuttuja, että kyllä mä tiesin, että tämmöinen riski on olemassa ja että siinä vaiheessa, kun alkoi tulla niin kuin rasituksessa oireita, että ahaa, että tämä on nyt tämmöinen kehitys, mutta mä ajattelin, että okei, että mä menen, kunhan kerkiä menen lääkärille ja mä varmaan saan jotain nappeja syötäväksi, ja, että sillä pääsee eteenpäin. En mä tajunnut ollenkaan, että kuinka pitkällä se kehitys oli. Ja sitten tosiaan kerran kävi niin, että oireet iski oikein kunnolla ilman, että oli mitään rasitusta, koska siihen asti oli aina sillä, että jossain ylämäessä hidastaa tai pysähtyy, niin ne helpotti saman tien. Ja sitten ei ollut mitään rasitusta, mitä olisi voinut ottaa pois, ja sitten se ei helpottanutkaan heti, vaan kesti ehkä 10 minuuttia. Mä olin siinä kohtaa huolestunut, että hetkinen, että tähän jos mä tuuperun, niin mä olin sellaisessa paikassa, että kukaan ei heti löydä mua. Yeah. Kun kipu helpotti, niin mä sitten vähän aikaa siinä kattelin, että uskaltaako lähteä liikkeelle, ja ajoin siitä suoraan sitten pari kilometriä terveyskeskukseen ja sillä ajatuksella, että hei, että mä haluan jutella lääkärin kanssa lähipäivinä. Joo. Niin ne sanoi, että joo, ja pisti pitkäksi ja soitti ambulanssiin ja viemään sairaalaan. Joo. Jossa sitten, siis siihen tavallaan se huolestuminen helpotti, että okei, nyt joku toinen hoitaa tätä ja nyt on apu lähellä joka tapauksessa. Ja mä olin lähinnä 2 tunnin autopaikalla olevasta autostani huolissani, mutta... Muuten tuntui turvalliselta sen jälkeen, kun ottivat homman. Ja silloin ei ollut mitään oireita enää, ja siinä oli paljon sitä, että oliko tämä oikeasti jotain, vai oliko tämä närästystä tai jotain lihasperäistä vai mitä. Ei nämä ensimmäiset siitä sitten noussut mihinkään, ja makasin päivystyksessä tuolla yön, ja sitten päädyin sydänosastolle. Siellä sitten tutkittiin paremmin ja päädyttiin siihen, että oletetaan angiografiaa. Mä joudun sitten odottamaan monta päivää, ja koska aina kiireisemmät meni ohi, ja sitten kun pääsin
tuli mun vuoro Angioon, niin sieltä löytyi sitten kyllä tota, reilu 80% ahtauma, joka laajennettiin. Eli muutaman päivän ehdit siellä pedissä makoilla ja miettiä vähän se. Kyllä joo, ja mikäs kyllähän siellä oli sinänsä helppo makailla, mutta kyllähän mä olin totta kai huolissani siitä, että hetkinen, että nyt elämä menee ihan niin kuin toiselle mallille. Mä tiesin kuitenkin jotakin jo koko aiheesta ennestään sukulaisten vuoksi ja haluan siellä sitten selvittää lisää. Mulla oli tabletti mukana ja sen sai sairaalan verkkoon ja sieltä hoitajat sitten ehdotti suoraan, että katso YouTubesta tämmöinen ja tämmöinen video. Joo. Se oli HUSin videoita ja sitten rupesin jättimään muuten, että mistä tässä voisi olla kyse. Mutta siinä vaiheessa mä en tiennyt vielä, että onko mulla oikeasti ole jotain. Niin. Ja ei tiennyt kukaan muukaan. Niin, niinpä. Sitten kun tiesi, niin sitten oli aika lähteä kotia. Joo. Minkälaisia, tuossa vähän kerroitkin jo ajatuksia, mitä siinä edissä makoillessa kävi mielessä, mutta oliko jotain siellä toimenpiteessä tai muuten siellä sairaalalla, niin mitä ehti ajatella? No, sairaalassa ehti ajatella ja se, niin niitä asioita, mitkä tuntui hyvälle, oli se, että selvitti asioita. Että mulla olo helpottaa se, että tietää vähän, että mistä on. Ja henkilökunta ei spekuloinut yhtään. Ne, kun kysyin, niin ne sanoi vaan, että ei tiedetä, tutkitaan. Se tavallaan semmoinen hyvin järjestäytynyt malli, mikä sairaalassa on, niin se tuntuu aika helpolle, että ongelmat piipaloidaan, että toi ongelma ratkotaan ensimmäisenä, sitten ruvetaan tutkimaan tota ja se sopii minulle hyvin kyllä, että okei, nyt täällä on asiat suunnilleen järjestyksessä. Ja viimein sai selvyyden siihen, mikä on siellä vaivannut. Kyllä, ja sehän oli tietenkin, siis musta se oli helpottava tieto, että okei, vika on jossain määrin korjattavissa ja tauti on lopuikää, mutta sitä pystyy hoitamaan. Ja siihen voi itse vaikuttaa. Se oli tärkeä asia, että ollaanko tässä ihan ajopuuna vai voiko itse tehdä jotakin. Joo. No se tieto siitä, että asiat selviää tässä pikkuhiljaa, helpotti selkeästi oloa, mutta oliko jotain muuta siellä sairaalassa tai siinä alkuvaiheessa, mikä helpotti sitä oloa? Ehkä ei sairaalassa niinkään, mutta sit kun pääsi kotia, niin siellä jatkui tämmöinen tiedonhankinta ja sitä tarvitsi, koska ne materiaalit, mitä annettiin, niin ne oli minusta pikkusen jopa ristiriitaisia. Et mietti omaa tapausta. Mutta eli se tiedonjano oli siinä vaiheessa, alkuvaiheessa tosi kova. Ja siis silloin se huoli oli siitä, että onko tarpeen esimerkiksi siirtyä elämään niin, että on aina lyhyen ambulanssimatkan päässä sairaalasta, vai voiko edellä niin kuin ennen. Voiko matkustaa ulkomaille huolenti? Ja ennen kaikkea, mitä kaikkea ruokaa on semmoista, mitä joutuu luopumaan. Ruoka on mulle tärkeä asia. Niin, kulinaristina sitä miettii. No kyllä, mä ne on perustavia asioita. Vähän turhankin hyvän ruoan ystävä ollut ikäni. Ja sitten siinä kävi vielä niin, että samaan aikaan näiden kanssa, eli sepelvaltiomaan ja verenpainetautidiagnoosin kanssa, niin sitten iski kiihti. Ja yhteensä nämä kolme tuntuu, että ne vie kaikki ruoat ulottuvilta. Sitten yksi sellainen tärkeä asia siinä oli, että siis mä totesin, että pitää päästä tilannetta parantamaan jotenkin, niin painon pudotus oli semmoinen hyvä yleislääke, että mulla oli kertynyt kilo vuodessa monen vuoden ajan ihan huomaamatta. Tai kyllä mä tiesin, että ei pitäisi, mutta sitten mä aloin juosta ja pudottin 2 kiloa kuukaudessa 7 kuukauden ajan. Kunnes lääkäri sanoi, että nyt älä tee mitään, nyt pidä tuossa. Sitten on myöhemmin sanoi, että tiputa pois, niin mä oon sitä pudottanut lisää. Jolla pääsi kiihdistä eroon, mutta ei näistä muista päässyt. Mutta sellaiset elämän vakaat perusasiat, kuten hyvä ruoka ja vaikka harrastukset, niin niiden menettäminen pelotti siinä alkuvaiheessa jonkun verran ainakin. Pelotti joo, tai pelotti, siis kuvaisin ehkä, että harmitti. Tauti tuli kutsumatta
sotkemaan muuten suhteellisen järjestyksessä olevan elämän. Että mä halusin oman vanhan elämäni takaisin. Mutta se nyt ei ollut sitten ihan, se sai osittain kyllä. Eli ruuissa ei ole mitään, en ole menettänyt, mä syön oikein hyvin edelleenkin. Vähän eri lailla. Mutta ja siis kaiken kaikkiaan olo on aika paljon parempi nykyisin kuin kun silloin ennen näitä juttuja, kun oli vähän semmoinen elähtänyt. Mikä siihen harmituksen tunteeseen auttoi silloin? No se, että näki, että nämä asiat on kuitenkin jollain lailla hanskattavissa, että ei nämä katoa mihinkään. Ja rajoittaa jonkun verran elämää, mutta ei kovin paljon. Ja siis yksi semmoinen tekijä oli, mitä mä käytin, että kun oli vähän hankalia ajatuksia, niin ihan tahallani valitsin jotakin hankalaa, vaikeaa, keskittymistä vaativaa, luettavaa tai katseltavaa, kuunneltavaa, koska sitten joku aivopuolisko koko ajan mietin näitä asioita, että se tuntui, koska, ja mä luulen, että aika moni tekee niin, että päinvastoin vaan keventää, ja silloin kuitenkin taustalla koko ajan pyörii hankalat ajatukset. Niin. Ja siis yksi semmoinen tärkeä asia mulla oli, että mä mietin tätä koko juttua fyysisenä, korostetun fyysisenä asiana, että tämä on enemmän putkimiehen ongelma. Ja vertasin, että tämä oli vähän niin kuin hammaslääkärille käynti, ei se pallolaajennus pahempi ollut. Ja stentti valtimossa on pienempi esine kuin painolta ainakin kämmenellä, kun vanha kouluhoitaja leipoma amalgaamin paikka hampaassa. Enkä mä kuullut, että kuka olisi hirveästi masentunut siitä, että se olisi käynyt hammaslääkärillä. Mutta mä tiedän, että moni muu ajattelee toisin. Se oli sinun tapa tavallaan käsitellä sitä asiaa, että hankkia tietoa uppoutuu johonkin hankalaan aiheeseen. Että monella muulla voi olla, että ajatukset lähtee tai siirtyy pois siitä sairastumisesta vaikka liikunnalla tai niillä hömppäsarjoilla tai muilla, että sinulla oli se vähän erilainen. No tietenkin oli sitä, että äijätömistä juoksee ja hiihtää ensin tolpaveri kerrallaan ja vuoden päästä pääsit jo aika hyviä niin kuin pitkälaisia löysätahtisia lenkkejä sillä, että voi juosta kuin pitkään tykkää. Se oli se tavoite, että pääsee takaisin siihen, niin oli aikaisin. Oliko siinä alkuvaiheessa, kun kotiuduit, sanoit tuossa, että vähän mietityt, että pitäisikö muuttaa lähemmäs jotain sairaalaa tai muuta, oliko mitä muita ajatuksia siinä kotien lähen jälkeen pyöripäässä? Tuliko jotenkin siihen omaa turvallisuuteen tai eteen? Siis itse asiassa kyllä mä olin aika vakuuttunut siitä, että tajusin, että riski oli silloin ennen tätä pallolaajennusta suurin. Ja nyt riski pieneni, kun on kunnon lääkitys ja niin kuin aivan tolkuton verenpaine muun muassa lääkittynä pois. Ja kolesterolilukemat on tolkulliset. Eli tavoitteena oli, että valtimon tauti ei etenisi enää. Tai etenisi ainakin niin hitaasti, että siitä ei ole seuraavan 100 vuoteen murheita. Mutta en tiedä, onko onnistunut sen näkee. Tähän asti on onnistunut. Niinpä. Sinne chattiin voi katselijat ja kuulijat myös kirjoitella omia kokemuksia siitä, että mikä siinä juuri alkuvaiheen toipumisessa ja järkytyksessä selviämisessä teitä auttoi eniten. Jos ei halua chattia kirjoittaa, niin voi pohtia myös ihan tykönänsä. Mä voisin kysyä ehkä teiltä, Jouko ja Nikola, kans, että miten te koitte sen alkuvaiheen? Minkälaisia ajatuksia tai tunteita oli mielessä siinä ihan vasta kun sairastui? No, jos minä aloitan, niin mulla oli ainakaan aikamoinen järkytys se alku. Siis sepelvaltimotautia mulla on tunnettu jo 15 vuotta sitten, mutta sen sydän tapahtuman mä sain, siitä on joku 5 vuotta aikaa. Ja sitten kun mä asun yksin ja muuta, ja se tapahtuma tuli yöllä rupesi puristaa rintaa ja muuta, ja mä olin ne sitten vähän aikaa siinä, että no, minä aamulla menen tervariin, mutta ei kun ei, kipu ei helpottanut. Veti tänne niskaa käteen ja muuta, niin sitten mä soitin
hälytyskeskus, tai tuonne hälytyskeskukseen ja sieltä sanoi heti, että joo, nyt ettei mitään, vaan lanssi tulee ja muuta. Ja mä ajattelin, että ne nyt käy katsomassa siinä ja sanoi, että me aamulla tervariin, niin ei ne mies ja nainen ensihoitajat tuli siihen ja sanoi saman tien, että nyt lähdetään. Että on sen verran huonon näköistä. Arvot, sydän ei sano appea ollenkaan, niin, tai ollenkaan, mutta siis hyvin. Vähän vietiin sairaalaan ja siellä mä olin sitten 2 päivää niiden monitorihuoneessa, että ne laitto, mitä lienee myrkkyjä, sitten laittoi kans huoneen. Ainakin nitroone kuulemma vetiin nesteyttöön aika reippaasti sinne. Että koko aika ainoa muistikuva siitä on, itse oli tietysti huolissa, että mitä tässä tapahtuu, mutta vähän väliin se rupesi se laita siellä pimputtaa, niin aina joku huuti, että muista hengittää, muista hengittää. Että se oli niinku, tarkoitus ilmeisesti tuli, että hengittää sen verran voimakkaasti, että se sydän saa happea. Siellä mä olin sitten viikon verran. Pari päivää ensin siellä monitorihuoneessa ja sitten sydänosastolla. Ja no sieltä mä pääsin kuitenkin kotiin ensi alkuun siitä, että ne laittoi kotiin ja sitten ja sanoi, että sitten muuta tuossa viikon parin päästä tulee sitten varjoainekuvaus. Eli ja menettiin sitten, tulikin, se oli 2-3 viikkoa siinä sitten meni kuitenkin ja varjoainekuvauksessa siellä sanoi, että juo sen verran pahasti tukkeessa, että 3 stenttiä laitettiin sitten tuonne suoniin. Ja se oli se tapahtuma siinä, mutta kyllä mulla oli ainakin, meillä oli silloin siellä sairaalassa, kun mä olin, niin kyllä siellä kävi, sydänhoitaja kävi kertomassa. Ja siellä oli, jos nyt oikein muistan, niin siellä kävi joku myöskin sydänyhdistyksestä joku tyyppi esittelemässä ja näin, mutta siinä oli niin ne omat ajatukset, että ei ollut yhtään vastaanottavainen siihen, että mitä ne kertoo. Eli siellä vähän järkyttäjät ja vähän epäselvät, pikkasen sumeet siinä alkuvaiheessa. Kyllä, kyllä. Ja sitten hän tietenkin, niin kuin, hän sanoi just tuossa noin, että eihän ne lääkärit mitään spekuloi. Nehän ottaa niitä tuloksia, mitä siellä tulee. Ei siellä spekuloinut kukaan hoitaja, kukaan, vaan sanoi, että tutkitaan. Siinä oli koko aika vaan se, että mitä mulla nyt tapahtuu, onko tämä mun homma tässä. Ja sitten kun oli kaikki nämä toimenpiteet, saatu stentit tuonne sydämeen ja muuta, niin sitten oli siinä pähkäili kotona. Ja sitten kun on yksinään ja sitten on ne ajatukset pyörii tuossa koko aika, niin kyllä siinä oli, siinä pähkäiltiin kuule aika kauan. Että mitä tässä on niin kuin tapahtuu, mistä mä loppupeleissä lähden, mitä mä teen? Mennään siihen tarkemmin kohtaan. Joo, Nikolalla. Että se oli alku mulla. Joo. Minkälaiset tuntemukset siinä alkuvaiheessa? No, olin ollut pitkään uupunut, että tiesin, että olin niin kuin väsynyt ja näin, mutta en koskaan ajatellut edes sydäntä, mutta sitten näin jälkeenpäin ajateltuna, niin sydän oli ainoa elin, mikä ei ollut niin kuin tarkistettu. Ja se sitten petti minulle. Et kävin hiihtämässä ja sitten hiihtopäivän iltana iski se infarkti, mutta olin onnellisesti siellä sairaalassa, niin sain apua aika nopeasti, mutta kyllä se epäreiluus oli se niin kuin pääasia siinä kohtaa. Ja mullahan oli paljon asioita kesken ja oli niin kuin enemmän huolta siitä, että ei pääse tekemään niitä juttuja, mitä seuraavana viikkona olisi pitänyt tehdä. Että asiat siirtyi eteenpäin ja kyllähän se elämä jatkui ja tänään tuntuu hyvältä, mutta silloin ei oikein tuntunut kivalta, kun huomasi, että mutta oli aikamoinen herätys. Joo. Se on, että siinä hetkessä saattaa olla ne ajankohtaiset asiat, tuntuu, että ne on niin kuin, pitäisi suorittaa ja tehdä, mutta sitten vähän ajan kuluttua katsoa taaksepäin, niin huomaa, että kyllä, terveys on se tärkein asia. Joo, ja täytyy muistaa itseään ja niin kuin tunnustella ja
niin kuin miettiä, että mitä se kroppa oikeasti kertoo sinulle. Joo. Mennään takaisin Joukoon. Sanoitkin tuossa, että 6 vuotta sitten sydäninfarktin sairastanut, mutta sepelvaltimotointidiagnoosi on ollut pidempään. Joo. No, miten se fyysinen toipuminen lähti käyntiin ja entä mielen? Lähtikö ne jotenkin eri rataa tai eri tahtia? No, lähti ne silleen, että sai silloin ohjeet, että kyllä pikkuhiljaa saa ruveta liikuntaa lisää ja noin lisäämään ja muuta. Ja sitten mä tykkään uimisesta, niin se sanottiin heti, että juu, ilman muuta saat mennä uimaan. Ja hyvä on, että sä liikut. Ja teet, että sydäntä pitää kuitenkin rasittaa jonkun verran, ettei tietenkään liiallisuuksiin mennä. Että se fyysinen lähti siitä itse asiassa aika hyvinkin. Että siis tietenkin osas ottaa ton, myöskin tuon laihduttamisen. Nyt se on kyllä se pallo tullut takaisin tänne, mutta mutta että kyllä siitä lähti, se homma lähti niinku pelittää kohtuu hyvin. Mutta sitten oli kuitenkin tämä mielen puoli, ne oli, vaikka mulla oli siinä naapureita, ystäviä, jotka piti tavallaan huolta ja noin, niin sitten oli koko ajan se pyöri tuolla päässä, että oliko tämä kuitenkin, mitä mulle on niinku tapahtumassa. Mä en oikein osannut sisäistää sitä. Mm. Se vei oikeasti yllättävän kauan, ennen kuin sitten yksi seinänaapuri siinä sit vinkkasi, että hei, että otas tuonne sydänyhdistykseen yhteyttä. Et ainakin siellä on sulle kavereita ja muuta, että kannattaa niiden kanssa nyt keskustella ja jutella ja muuta. Mm. Että saa vähän niin kuin vertaistukea tai jotakin. Mm. No minkälaista asioista huomasit silloin alun perin, että mielellä kestää toipua nyt vähän pidempään? No se oli sellaista, että sanoi, että en osannut oikein elää. Mm. Että se oli aina vähän, se kaiverti koko ajan tuolla mielessä, että uskallanko mä tehdä sitä ja uskallanko mä tehdä tätä. Joo. Että se oli koko ajan niin kuin päällimmäisen, että vähän sanoisinko, että vähän niin kuin tavallaan erakoitu kotia, että ei oikein uskaltanut. Tietysti nämä uskalti lähteä lenkille ja noin, mutta sekin oli sitten kuitenkin sellaista se lenkkely, että ei kovin kauas mennyt. Ja varmasti aina, että puhelin on taskussa ja on tuota virtaa, että jos mä tuuperun tuonne metsäpolulle, niin kyllähän ainakin jonkunlaista apua pystyy hälyttämään. Niin se oli vähän sellaista arkaa. Joo. Ja sitten tietysti itsellään koki, että no kunto ainakin rupeaa olemaan silleen, että uskaltaa paremmin ja paremmin mennä liikkeelle, mutta mieli ei antanut myöten siihen. Joo. Että ei koko aika pelkästään, mitä mä uskallan tehdä. Mm. Niin, jos vertaa, niin mullahan oli sellainen tilanne, että varsinaisesti ei ollut infarktia. Eli ei tullut betasalpaajia eikä ollut mitään rajoituksia. Et sanottiin vain, että kovaa käyttöä. Ja mä lähdin heti, kun lauantaamuna kotiudun, niin sunnuntaina tuttuun ylämäkeen kokeilemaan, että hei, nythän pitäisi olla paikat auki, että mitäs sujuu. Ja olin vähän pettynyt, että huono remonttirahat takaisin, että ei ollut yhtään sen parempi. Ja sitten lähdin tosiaan niin juokseen, että okei, mun valttini on se, että mä voin vaikka joka päivä käydä lenkin loskassa niin, että varpaiden välissä sohja tirskuu. Kyllä mä oon sen tehnyt ennenkin, että semmoinen pitkäjänteisyys, sitkeys, niin sitä voi käyttää. Ja sitten tosiaankin kesti 4 kuukautta ennen kuin tuli semmoinen kunnon steppi, että hei, nyt tämä etenee tämä koko juttu. Se oli hyvin palkitseva. 7 kuukauden kohdalla tuli sitten seuraava, mutta heti se ei palkinut millään lailla. Mutta se oli tärkeä tekijä sen niin kuin henkisen puolen tai semmoisen toipumisen kanssa, että okei, nyt mä oon kuitenkin parantamassa omaa asemaani, omaa tilannettani, ja okei, nyt se lähtee etenemään. Ja varmaan sen huomaaminen, että se ei tapahdu kädenkäänteessä, siinä pitää olla vähän pidempi aikaväli sekä kropalla että sillä mielellä. Että kyllä.
No Jouko, sulta vielä, että mitkä asiat, mainitsit sen naapurin, että vinkkasit, että me käymään siellä paikalle sydänyhteisössä. Mitkä asiat siellä auttoi? Mitkä tekijät? Siinä oli sitten, kun niillä on nyt kaiken näköistä toimintaa, niillä oli tällaisia porinapiirejä ja muuta, missä oli sitä porukkaa. Että siellä sai niin kuin, ensin oli, mun mielestä oli todella hienoa, kun menin ensimmäistä kertaa sellaiseen porinapiiriin, niin ensimmäistä siellä koko porukka toivotti tervetulleeksi. Mm. Että se oli niin kuin jo silleen, että no, ainakaan täällä ei nyt niin kuin katsota kierroa, että tulee joku uusi tyyppi tänne, vaan todella miellyttävästi. Ja sitten siellä ihmiset, siellä nyt höpistiin kaiken näköistä tuollaista, että siellä, kun siinä niin kuin tajus, että onhan näitä muitakin, eihän minä ole ainoa sydänsairas. Mm. Ja se oli niin kuin se lähtökohta. Ja sitten siinä tulikin sitten saman tien, tuli sellainen testiryhmä sellainen, tekivät tuonne Keravalle, että oli 5 tai 6 ihmistä siinä, sellainen ryhmä, niin kuin, ettei ole sellaista henkilökohtaista vertaistukea, vaan se oli sellainen ryhmä. Ja vähän ilmoittauduin sinne ensimmäisellä kerralla, en kerennyt mukaan, kun mä en tiennyt sitä ryhmästä, mutta niillä oli vähän niin kuin vajausta siinä, mä kuulin sitten, että sinne kaivataan lisää porukkaa ja ilmoittauduin ja pääsin siihen mukaan. Ja mulla se oli ainakin se, niin kuin toi sellaisen henkisen, sanotaan nyt se henkinen lukko aukesi, että et okei, täällä on muitakin, kellä on mennyt paljon huonommin, lähtenyt se tilanne huonommasta tilanteesta ja kellä vähän paremmasta tilanteesta, mutta kaikki me ollaan kuitenkin samalla viivalla oltu, että sieltä se lähtee. Joo. Ja se oli ainakin mulla sellainen tilanne, että okei, nyt tämä rupeaa niinku pikkuhiljaa pelittämään. No minkälaisista asioista sitten huomasit ihan arkisista pienistäkin, että se mieli alkoi toipumaan? No, sanotaan nyt silleen, että sitä lähti niinku, uskan lähteä liikkeelle. Se oli niinku ensimmäinen silleen, että uskon, että okei, mähän voin mennä. Kyllä mä voin lähteä kaupoille tonne ihan huoletta. Ei mulla ole mikään hätä. Voin mennä lähteä reissuun jonnekin matkoille ihan kunnolla ja muuta. Että okei, kyllä mä nyt uskalla nyt luottaa jo. Kun fyysinen kunto oli jo kuitenkin jo jonkunlaisessa kohdassa. Mm. Niin nyt ajattelin, että no okei, kyllä tässä onhan nämä muutkin tehneet näin. Tähän minä olen se ainoa. Sitten ehkä tuijotti omaa napaa liikaa, mutta siitä se sitten lähti pikkuhiljaa toipumaan ja huomasi, että ei tämä maailma loppunutkaan tähän. Just. No mitä sanoisit ihmisille, joilla on sairastumisen jälkeen haasteet juuri mielen toipumisen kanssa? No siinä on parasta on tietysti, jos voi ottaa yhteyttä johonkin sydänyhdistykseen, sieltä saa ainakin vertaistukea, muuta tällaista, hyvät ystävät muutenkin. Kyllä mä nyt uskon, että ihmiset on sen verran hyvän tahtoisia, kaikki ystävät ja tuollaiset. Aina saa jonkunlaista sellaista, että joku potkii vähän persuuksille, että hei, mennäänpäs eteenpäin. Kyllä sitä, mutta siinä on kuitenkin toisten ihmisten läsnäolo on todella tärkeää. Minun kokemuksen mukaan. Kyllä, toi oli hyvin sanottu, että kyllä ihmiset haluaa toisilleen hyvää. Se on yleensä näin, kun pyytää ja on siinä. Niin... Rohkeasti pyytää apua. Niin, kyllä. Sinne kuuntelijoille ja katselijoille vielä esittäisin uuden kysymyksen. Mikä teille juuri on ollut tärkeää mielen hyvinvoinnin ja toipumisen kannalta sairastumisen jälkeen? Tai voi ajatella vaikka jonkun ison muutoksen jälkeen, mikä on auttanut sitä mieltä asettumaan uusiin huomiinsa? Voi kirjoittaa sinne chattiin tai pohtia ihan itsekseen myös. No Martti vähän sanoikin, että se sellainen uppoutuminen johonkin hankalaa ja
ja sitten tieto on ollut sinulle. Onko jotain muuta, mikä on just mieltä auttanut sinua? No kyllä oikeastaan. Eli yksi semmoinen vähän oudompi veto on, että olen ollut aina kiinnostunut tavalla vaikka toisella kuvataiteesta, niin voisin sitten piirtämään ja maalaamaan itse sillä meiningillä, että tärkeämpää on tekeminen kuin lopputulos. Ja tässä nyt pari tarvea istunut jopa kurssilla näistä aiheista ja se on ollut oikein antoisaa. Se on myös semmoinen, että niin kuin, tärkeintä siinä on, että se on jotain ihan muuta, mitä on niin kuin aikaisemmin tehnyt ja joka on tavallaan niin kuin uusia latuja ja uusia vähän niin kuin käyttämätöntä kapasiteettia ottaa käyttöön. Kyllähän taide ja kirjallisuus on ihan käytetty terapian muotona. Kyllä siinä on jotain perää, vaikkei sitä ajattelisi siltä kannalta, niin se on. Joo, en mä ole sitä terapiana sinänsä ajatellut koskaan, mutta kyllä siis tarinat on tärkeitä. Kyllä, näin on. Mites Nikola, mikä on sinun mieltä auttanut eniten toipua? No varmaan se, että mä näin itseäni vähän paremmin. Just se, että mä tein sellaisia asioita, mistä tykkäsin. Leivoin ja luin myös. Kävin ulkona, tai siis harrastin, hiihdin, koska se oli sellainen asia, mistä tykkään, ja liikuin. Joo. Että olin unohtanut sen, koska tein niin paljon töitä, niin piti sitten siirtyä niin kuin toisenlaisiin töihin, sellaisiin töihin, mistä nautti. Kokonaisuudessaan huomioi itseä vähän. Juuri näin. Ja, joo. Just. Ja sitten tietysti myös se tieto, että halusin tietää, niin kuin, mitä minussa oli ja mitä teki. Sen, mitä, tai mikä aiheutti niin kuin mun tapahtuman ja näin, että sain selkokielellä tietää, että olenko nyt kipeänä vielä sairas vai olenko terveenä ja miten tämä mun tulevaisuus tulee olemaan. Niin kuin tässä ollaan puhuttukin, niin kyllä se on paljon itsestä kiinni myös, että miten selviydytään eteenpäin, mutta myös niin kuin sinä sanoit, avulla. Että täytyy muistaa pyytää ja sitä on tarjollakin. Kyllä. Sinulla on Nikola kaikkein tuorein kokemus sydäninfarktista valitettavasti. Tietysti sait sen infarktin noin vuosi sitten. Kyllä. Et vielä on suhteellisen pieniä lapsia kotona myös. Miten perhe reagoi tähän sairastumiseen tai oliko ne reagointitavat erilaisia sitten? No kyllä oli erilaiset. Sehän tapahtui niin nopeasti. Eihän kukaan meidän perheelläisistä olisi arvannut, että se on äidin sydän, joka pettää. Niin se oli äidille ja koko perheelle niin kuin vähän sellainen, että apua, mitä nyt tapahtuu. Ja kun se meni niin äkkiäkin, se juttu, että äiti lähti aamulla hiihtämään ja tuli melkein viikko sen jälkeen vasta kotiin, niin siellähän ei ollut mahdollista myöskään kertoa sen niin kuin eri tavalla, vaan se tuli aika niin kuin suoraan, että näin on nyt tapahtunut. Ja mun vanhin poika, kun tulin kotiin sitten sairaalasta, tietysti isä oli kertonut lapsille, että mitä oli tapahtunut. Ja niin vanhin tuli mua vastaan ja halusi tietää kaiken. Hän oli niin kuin maalannut omanlaisen sellaisen mielikuvan tapahtumasta ja hyvä, että hän kysyi, koska se oli aika radikaalinen, mikä hän niin kuin ajatteli sitä. Ja me otettiin siinä kaikki nämä mun vihkot ja tiedot esille ja katsottiin niin kuin yhdessä, että mitä tässä oli käynyt. Ja hän oli niin kuin siinä ihan ok-na. Sitten keskimmäinen, kun kysyin, että miten sinä haluaisit tietää tästä asiasta, että kerro mielelläni, niin hän vaan tokasi, että hän rakastaa minua eikä tarvitse nyt tietää siitä sen enemmän. Ja mun nuorukainen, joka on 12-vuotias, niin hän sanoi mulle tälle, että
tai hän ei oikeastaan sanonut mitään, hän kyllä halasi mua ja hän ymmärsi, niin kuin, tai ymmärsin, että hän oli huolissaan minusta, mutta hän oli enemmänkin vihainen ja mä oon miettinyt, että oliko hän vihainen minulle vai oliko hän vihainen mun sairauteen. Et en ollut siinä vaiheessa enää hänen äitinsä niin kuin olin ennen ollut. Että tietysti mun piti muuttaa asioita myös kotona. Siinä alussa ainakin, mutta tota noin, joo. Kaikilla oli aika erilaiset reagointitavat. Kyllä. Ja se just pitää muistaa, että kaikilla on myös lupa olla erilaisia ja kyllä. Meidän täytyy niin kuin nähdä heitä sillä tavalla. No minkälaisia ajatuksia sinulle itselle nousi tästä sairastumisesta suhteessa perheeseen? No ekanahan oli se, että oliko tämä nyt tässä ja miten mä voin olla niin kuin perheen äitinä enää, että et miten ne suhtautuu muhun ja pystynkö tehdä kaikkea, mitä mä tähän astikin olen tehnyt vai muuttuuko asiat jotenkin. Mutta tietysti muuttui, että munhan piti myös niin kuin miettiä itseäni enemmän. Olen aika paljon laittanut itseäni likoon niin kuin perheen vuoksi ja nyt piti niin kuin myös muistaa itseään, niin siihen menee tietysti myös aikaa. Että täytyy välillä sanoa ei, että nyt äiti ei ehdi, nyt sinun täytyy keksiä tapa hoitaa tämä asia itse. Ja sinä pystyt siihen. Että tällaista niin kuin totuttelemista heillekin on kyllä ollut. No, auttoiko se perhearki jotenkin siinä toipumisessa? Oliko jotain haasteita? En puhuisi haasteista, vaan enemmänkin sellaista, että olen ollut aika suorapuheinen aina. Et koko perheelle sanoin, että on parempi, että me keskustellaan näistä jutuista, eikä mikään tarvitse niin kuin olla salaista. Ja otin myös yhteyttä poikien kouluun ja kerroin, mitä oli tapahtunut. En sen takia, että ne kertoisi, että nyt minulle on tapahtunut näin, vaan että he tietää, jos lapsille sitten tulee joskus sellainen kohta, että he tarvitsevat myös siellä vähän tukea. Joo. Oliko se sellainen arjen rytmi tai joku tällainen, kun aika iso perhe kuitenkin, niin auttoiko se siinä, veikö se ajatuksia muualle tai oliko siitä jotain apua, miten sen koet? No, minähän opiskelin sitten sen kevään, niin olin kotona ja sehän muutti myös mun niin kuin, tapa olla, että mulla oli enemmän aikaa niin kuin, tehdä asioita niin kuin perheen kanssa ja olla niin kuin myös tekemässä niitä kotitöitä tai nyt kotitöitä enemmän tai oli niin kuin enemmän niin kuin yhdessä. Sitten kun on ollut töissä, niin on ollut työ ja pieni hetki perheen kanssa ja sitten taas työt, mutta nyt kun olin kotona, niin se kevät oli kyllä hyvä meille kaikille. Joo. No sanoitkin tuossa, että sellainen suorapuheisuus ja asioiden käsittely auttoi teidän perhettä, että mainitsi. Oliko jotain muuta, mikä oli hyvä teidän perheelle siinä justiinsa sairastumisen jälkeen? No, mullaan oli se ajatus, että olenko sairas vai olenko terve. Et mulla oli niinku vähän huolta siitä, että miten mun pitäisi ajatella omani kohtaloa, niin päädyin sitten sydänsairaalaan ja puhuin kardiologin kanssa ja mun mies tuli myös mukaan. Ja me keskusteltiin siellä sitten ja sain tietää niin kuin perinpohjien asioista ja se niin kuin auttoi meitä molempia, että päästiin niin kuin eteenpäin elämässä ja jotenkin se, niin kuin, se vuosipäivä oli jotenkin sellainen, että nyt, että kun aina puhutaan, että kestää vuosi ja sitten voi taas niin kuin ajatella vähän toisin. Ja mulle se on kyllä ollut niin, että just se kardiologin kanssa keskustelu ja se, että alkoi tuntua, niin kuin, että elämä voittaa taas ja pääsi niin kuin unohtamaan niitä huonoja juttuja, joka vaivas. Että nyt on niin kuin
jotenkin puhdas pöytä voi taas niin mennä eteenpäin ilman huolta. Mm. Oliko siinä lääkärin kanssa keskustelussa juuri, että sain omista henkilökohtaisista asioista nimenomaan keskustella, ettei yleisellä tasolla vaan juuri omista? Joo, joo. Ja just se, että kun käy, mä en ollut niinku yhteydessä sellaisiin ihmisiin sairaalassa tai terveyskeskuksessa, jotka tietävät just sydän asioista, vaan se on enemmänkin yleislääkäreitä tai hoitajia, niin mulla oli tärkeää, että siellä on oikeasti sellainen ihminen, joka tietää, mistä niinku asia on. Et jotenkin se niinku rauhoitti mun mieltä, että tiesin, että hän tietää, mistä hän puhuu, ja hän oli katsonut mun niinku nämä paperit läpi. Joo. Ja puoliso pääsi kanssa samalle sivulle. Juuri näin. Samaan aikaan. Kyllä. Joo. Ja hänkin sitten kysyi myös, mitä hän oli miettinyt, ja sai niinku tietää siitä myös. Ja se varmasti niinku helpotti hänen ajatuksia myös. Koetko sä, että olisi niinku ehkä tärkeätäkin mennä yhdessä perheen tai puolison kanssa vastaanotolla keskustelee asioista? Ilman muuta. Joo. Koska voi olla, että siinä tulee sellaisia asioita esille, mitkä ei tule kotona. Ja sitten voi olla tietysti vaikeaa myös sanoittaa, kun ei oikein tiedä, että mistä nyt on kyse. Ja mulla on tällainen olo ja minä mietin näin. Ja sitten mies miettii, ilmeisesti voi hyvin miettiä eri tavalla. Ja minähän puhun minun äänellä ja mies voi puhua sitten, hän puhuu sitten omalla äänellä ja se voi olla jotain aivan muuta. Ja täytyy aina muistaa, että ollaan eri. Kaikki on erilaisia ja kaipaa vähän eri tietoa. Juuri näin. No onko jotain, mitä haluaisit sanoa muille perheille, joista jompikumpi tai jompikumpi vanhemmista sairastuu? Onko jotain? No just se, että antaa niin kuin toiselle mahdollisuuden olla just se, mikä hän on, ja nähdä niin kuin jokaisen omia tarpeita. Että ei voi niin kuin päättää, että tee näin ja näin. Mm. Että just näin, kun minä sairastuin silloin, niin oli korona-aika lailla päällä, niin ymmärrän, että mun mies oli vähän niin kuin eksyksissä, koska mä oikeastaan pelkäsin häntä. Tai mä en pelkästynyt häntä, vaan mä pelkäsin koronaa. Niin. Ja halusin pitää etäisyyttä, koska hän töissä tapasi hirveästi ihmisiä. Ja siinä voi tulla sellainen, niin kuin, että haluaa olla lähellä ja mä tarvitsen sitä läheisyyttä, mutta hän ei voinut antaa sitä. Ja, että tässä on niin kuin monta aspektia, mikä sitten kuitenkin oli niin kuin tämä aikakin tuo haasteita siinä ja pelkoja ja huolia. Juuri näin. Mutta et puhuu. Joo. Jos ei toistensa kanssa, niin ottakaa niin kuin yhteyttä johonkin. Ja niin kuin sanoin jo, apua saa, jos vaan muistaa pyytää. Ja vanha sanonta, toisten ajatuksia on tosi vaikea lukea. Emme pystytä siihen, että keskustelemalla pääsee yhteisymmärrykseen paremmin. Sinne ruudun takke taas pohdittavaksi ja chattiin jaettavaksi. Minkälaista tukea teidän perhe, läheiset tai muut ympärillä olevat ihmiset on teille toipumiseen tai isoihin muutoksiin antanut? Tai mikä merkitys niillä ihmisillä on teille? Sinne voi kirjoitella omia kommentteja. Myös Sydänliiton tärkeimpiä tehtäviä on tukea sairastuneet toipumisessa ja meillä on siihen myös monia keinoja. Kuten näissä vieraiden kokemuksissa monessa vaiheessa kuuluu, niin yksi erittäin tärkeä elementti toipumisessa on nämä ihmiset meidän ympärillä. Yhteyden ja yhteisöllisyyden muotoja voi olla monia. Perhe, ystävät, keskustelu, läsnäolo, vertaistuki, kokemusten jakaminen tai kuuleminen.
Sydänliitto ylläpitää vertaistukitoimintaa ja vertaistukitoiminnassa on mukana yli 500 vertaistukihenkilöä ympäri Suomea. Vertaistukihenkilöt ovat itse sairastuneet sydänsairauteen tai ovat sairastuneet läheisiä. Heidän kanssaan voi jutella omista ajatuksista, tunteista ja kokemuksista. Meillä on tuolla sydän.fi-sivulla vertaistukihenkilöhaku, josta voi löytää samankaltaisia kokemuksia omaavan juttelukaveri. Facebookissa toimii tämän lisäksi myös Sydänliiton vertaistukihenkilöiden ylläpitämiä vertaistukiryhmiä. Ryhmissä voi keskustella sairastumisesta ja sen kanssa elämisestä tai sairastuneen läheisenä elämisen kokemuksista. Myös nämä vertaistukiryhmät löytyy tai nämä löydät tuolta Suomen Sydänliiton Facebook-sivulta. Myös paikalliset sydänyhdistykset järjestää vertaistuellisia ryhmiä tapaamisia, niin kuin Joukon tarinassa hyvin tulikin esille. Ja nämä tapahtumat voit käydä kurkkaamassa tapahtumakalenterista meidän nettisivuilta. Ja vielä Sydänliiton vertaistukihenkilöt on käynyt tämän vertaistukihenkilökoulutuksen ja heitä tuetaan myös tämän toiminnansa aikana. Jos siellä ruudun takana jotain alkanut kiinnostaa vertaistukihenkilön toimiminen, niin käy kurkkaamassa myös ohjeet siihen tuolta sydän.fi-sivulta. Toinen Sydänliiton tuen muoto on kurssit. Sydänliiton kursseilla käsitellään sydänsairauteen ja sairastumiseen ja hyvinvointiin liittyviä asioita yhdessä ohjaajan ja muiden kurssilaisten kanssa. Perinteisesti nämä kurssit on tällaisia päivän mittaisia ja järjestetään erilaisissa mukavissa ympäristöissä, kuten hotelleissa, kylpylöissä ja hyvinvointikeskuksissa. On myös tarjolla verkkokursseja nykyään. Ja näillä kursseilla on eri teemoja myös. Niihin voi tutustua myös kurssikalenterissa. Ja kurssit on myös maksuttomia. Kannattaa käydä kurkkaamassa, minkälaista tarjontaa siellä on. Sitten paikallisilla sydänpiireillä yhdistyksillä on myös paljon monipuolista toimintaa, kuten esimerkiksi asiantuntijaluentoja, liikuntaryhmiä, sydänkerhoja, tapahtumia ja retkiä. Ja kaikki on tervetulleet osallistumaan. Lisäksi jos vapaaehtoistoiminta kiinnostaa sinua, niin yhdistyksillä on myös erilaisia tehtäviä. Voi olla pienempiä, satunnaisia, kertaluontoisia tai sitten pitkäaikaisiakin. Tätäkin voi tutkailla siinä ruudulla olevasta osoitteesta meidän Sydänliiton sivuilta. Siellä on ilmeisesti käyty keskustelua myös siellä chatissa jonkun verran. Katsotaan, onko meillä jotain kommentteja, mitä me voitaisiin nostaa tähän meille vielä esille. Saadaan meidän ruudut toimimaan, niin hetki vaan. Ainakin kuulin tuossa, että naputtelu oli tuolla meidän Sydänliiton henkilöllä, niin jotain kommentteja on tullut. Eli näyttäisiin, että paljon samoja kysymyksiä ja ajatuksia on ollut kuuntelijoilla mielessä kuin täällä meidän puhujilla. Ja siellä on paikalla aika monta kuuntelijaa, jolla sairaus on todettu aika hiljattain. Ja useilla on pelkoa myös sydäntapahtuman uusiutumisesta. Liikunta-asiat mietityttää monia, että mitä uskaltaa tehdä ja harrastaa. Onko teillä jotain tähän? Martti sanoikin, että pikkuhiljaa aloittaminen on ainakin yksi sellainen vinkki, että ei ehkä ylämäkeen heti ensimmäisenä. No se ei ollut välttämättä fiksu ja se ei useimmille ole oikein ratkaisu. Mä oon ehkä vähän vähemmistössä siinä, että tosiaankin oli vaan, niin kuin diagnoosi oli epästabiili angina pectoris, ei varsinaisesti infarktia. Eli mulla se oli mahdollista aloittaa vähän tuolla lailla raaemmin. Mm. Mutta kotiutuessa saa ohjeet, että miten uskaltaa. Ja siis se todellisuudessa se temppu minusta on se, että siis tämmöinen sarjallisuus, että yksi lenkki ei ole mitään tai yksi harjoituskerta, vaan että niitä on semmoinen sarja. Mm. Että sitten ne niin kuin viisi lenkkiä on
paljon enemmän kuin 5 kertaa tehokas. Mutta toisaalta yksi on myös enemmän kuin nolla. Pitää aloittaa siitä. Joo, kyllä. Mutta ymmärrän kyllä, mitä siis tarkoitat. Yleensä valtimoita sairastavat on aika aikuisia, niin aikuisen valtti on se, että tarvittaessa voi todeta, että lähden tuonne pimeeseen ja loskaan. Taikka sitten voi todeta, että no en lähde tänään, lähden huomenna, mutta se ei jää siihen. Ja kyllä mä haluan sanoa sitä, että tämä vuosi tuli muillakin vastaan, niin vuosi on siinä mielessä yleisin juttu on, että vuoden päästä pääsee keventämään lääkitystä. Sieltä lähtee se tyypillinen brilli tai lapiksi pois ja muutenkin kevenee, niin se on semmoinen hyvä, että niin kuin vuosi on aikaa saada reilu muutos aikaa, vuodessa oppii uudet elintavat ja saa ehkä tarvittaessa pikkasen sitä painoa aisoihin, jos on tarpeen. Ja niin kuin siihen kannattaa mun mielestä tähdätä, että pistää siihen semmoisen kilometripylvään, että on jotain odotettu. Jos oikein ajattelee sitä, että olo muuttuu siitä, että lääkkeet kevenee. Mulla se ei muuttunut yhtään mihinkään, mä olin tottunut niihin lääkkeisiin. Mut tämä tämmöinen ylenpalttinen verenvuototaipumus, mikä on. Tuo ainakin jotenkin se teen kaikkien tarinoissa, että ei tosiaan kädenkäänteessä mikään käy, että pitää antaa aikaa sekä liikunnalle ja muulle toipumiselle. Joo, kyllä ehdottomasti. Mäkin aloitin aika varovasti sen liikunnan, että sitten ehkä vähän turhankin varovasti, mutta että se nyt oli minun tapa ja kyllä se siitä lähti. Jokaisella on varmasti oma tapansa sitten. Lähtee, mutta kyllä mä suosittelen, ja niinhän se suositteli kardiologiakin, että ei muuta kuin liikkeelle vaan. Että älä ota liian raskaasti sitä, että sä painat heti ylämäkeen niin kuin sinä, mutta kuitenkin, että pikkuhiljaa lisää sit liikettä ja noin, niin kyllä se siitä lähtee toipumaan. Ja sitä voi rasittaa sit sydäntä pikkuhiljaa enempi ja enempi. Ja monella on pelkoja myös siinä liikkeelle lähdössä juuri sairastuneilla, niin yksi hyvä, mitä mä oon kuullut, on se, että lähtee jonkun kanssa. Että ei tarvitse yksin lähteä pururadalle, että menee kävelylle ystävän kanssa, siinä saa juteltua samalla ja liikuttua samalla, että se on monen hyvä vinkki. Kyllä. Joo, ja ei tarvitse olla pitkä lenkki, vaan ihan lyhyt lenkki, 10-15 minuuttia. Joo, se on tärkeää. Ja sitten voi niin kuin vähän lisätä. Mä sain semmoisen ohjeen, että saa mennä sinne epämukavan rajoille. Ja niin kuin sit löysää vähän ja muutaman kerran menee sillä lailla, että kyllä se saa tuntua. Että se epämukava raja siirtyy sillä. Sitä voi ikään kuin työntää eteenpäin. Ja mulla se ainakin toimii. Niin, kyllä. Taas pikkuhiljaa vähän, se työntyy sitten itsestäänkin vähän myös, että kun lähtee liikkumaan. Eli hyvä lenkki saattoi olla semmoinen, että niin kuin rauhallista, vähän semmoista tseniläisen mietiskelevää hölkyttelyä, mutta sitten pitää kerta tai kaksi, niin ottaa semmoinen pieni intervalli siihen, joka ei tarvitse olla kovin ihmeellinen, mutta kuitenkin se, että sillä tuupataan. Minusta se toimii hyvin. Sitten siellä on ollut paikalla myös, tai varmaan on vieläkin, heitä, joilla on pieniä vähän isompia lapsia ja tulevaisuus ehkä mietityttää. Ja myös toisaalta sairastuneen pysäyttää ja saa pohtimaan, mikä on elämässä tärkeää. Nämä varmasti liittyy myös toisiinsa monella tapaa, että ne ihmiset ympärillä siinä yleensä, niiden merkitys myös korostuu siinä, kun elämässä tulee haasteita ja sairastumisia. Totta. Mut hienoa, siellä on varmasti käyty keskustelua, on tullut kommentteja. Tosi hienoa. Kiitos kaikille katsojille ja kommentoijille. Meidän niin sanottu luento lähenee loppuaan. Tänään me kuultiin 3 erilaista tarinaa toipumisesta, hieman eri näkökulmista. Kiitos kovasti, Martin, Jouko ja Nikola, kun tulitte tänne. Kiitos. Kiitoksia kutsusta. Ja kiitos myös sinulle jälleen kerran sen ruudun toisella puolella, joka kuuntelit.
Toivottavasti saitte tästä hetkestä jotain itsellenne ja selkeästi myös annoitte jotain meille siellä kommenttikentissä. Sydänliitto ja me toivotetaan kaikille oikein hyvää kevättä. Kiitoksia.